jotenkin jännittää. Mä tiedän, että joku voitti tästä lähtöön, siellä yhtään niillä kylmillä. Ja tavalla. Mä en ole ikinä yrittänyt tätä temppua niin mistään. Vaikka tämmöitä. Mä oon joskus ottanut tommoset palikat niin jotenkin kauniille toista niinku. Elikkä niinku, tää on niinku jotenkin kompauttaa mukaan. Mitä tästä on päällä? En näe. Ja samalla ylös. Samalla lähtee samalla ylös. Ja samalla vaan lähtee. Ja toisin. Mä en vastusta. Tästä on ruumi taas se, niin vähän on neuvaa. Ei tää onnistu mitenkään. Nyt. Eli ei ole mitään. Sä oot semmoinen kyllä yhtään, niin sä oot aika tälleen sivuttaa. Ai, täällä. Meneeks toi? Toi tuntui niinku omituiselta. Mä vaan suuttasin siltä yhtäkkiä. Mä käyn liian hyvä. Mitä ihmettä? Mä oliko sopii? Samalla. Eikä. Missä mä oon? Koska siitä, älä. Tässä on montaisuutettiin, joka ei jää käden kotona. Mutta tämä silti on maailman suosittuun sytetettiin, joten käden jälkeen maailman isoltaan sytetettiin, niin ollaan siellä 40 tuntia. Me voidaan vaikka mitä haastetaan tuntia, että on 40 tuntia. Ei tämä ole pystynyt hyvää paikalle, vaan ei saa vaan ei saa vaikka kuitenkin. Kuitenkin me rahoittaa tänään nyt. Missä me ollaan? Aloitetaan Rampolta kansanjokotin entärikkemisestä, josta hakui paikallisen työntekijältä, että kukaan täällä ei videota. Lahtinen näkee. Menekö? Yhtäkö niin? Joo, mitä? Lähtee niin. Yhtäkö niin? Sinun valmiinen. Mitä on rauhoittaa?